Ihmisen konteksti. Liitä Raamatun teksti siihen kontekstiin, mihin se liittyy. Eli jos Raamatun teksti ei suoraan eikä edes välillisesti todellisuudessa liity nykyhetken arjen kysymykseesi, vältä sanan käyttöä väärässä tilanteessa oman etusi tai mielipiteesi vahvistamiseen. Ajallinen ja historiallinen konteksti. Millainen aikakausi ja asema oli kirjoittajilla? Onko kyseessä edes Raamatun mukaan Jumalan puhe vai aikakausien kuluessa syntynyt tarina? Väitetäänkö tekstissä sanaa Jumalan ohjeeksi, Jumalan puheeksi tai Jumalan sanoiksi? Ota huomioon, mihin on pyritty ja mitä on yritetty ymmärtää. Ota myös huomioon, että Jumala on todellisuudessa rakkaus. Mihin on pyritty? Onko pyritty hallitsemaan muita? Onko pyritty hyötymään jostain? Esimerkiksi, onko eläinuhrit alttarilla hyödyttäneet jotain ihmisryhmää tai jonkun ihmisryhmän ravinnon saantia? Mitä on yritetty ymmärtää? Etenkin Vanhassa testamentissa ihmiset ovat yrittäneet ymmärtää ongelmia, vastoinkäymisiä ja kipuja. Näin ollen he tulkitsevat usein ikävät tapahtumat rangaistuksiksi, kuten naisen synnytyskipu. Vanha testamentti kertoo itse, että kysymyksessä on vain tarina siitä, mistä naisen synnytyskipu voisi johtua. Todellisuudessa tiedämme nykyään, mistä se johtuu. Tarkastellaan sananlaskua, joka vitsaa säästää, se lastaan vihaa. Ihmisen kontekstista. Tarkastellaan sananlaskujen kirjan alussa, mihin tämä kirjallisuusviittaus tai mikä on kirjallinen konteksti. Kyseessä on Salomonin, Daavidin pojan, Israelin kuninkaan sananlaskut. Ei siis väitetä, että kyseessä olisi Jumalan puhe. Tästä on viite Kuninkaiden kirjaan 5. lukuun 12. jakeeseen. Hän sepitti 3000 viisasta lauselmaa ja hänen laulujaan on 1005. Kyseessä siis ei ole Jumalan puhe ja toisaalta Jumala on rakkaus, joten kyseessä ei voisi mitenkään olla Jumalan puhe tai käsky.